On omistautunut onnelliselle elämälle, joka sisältää sen, että sä pystyt tekemään tuotteita, jonka lopputulos on riittävän hyvä sekä asiakkaalle että varsinkin itselle. No meillä on pieni puusepän liike, Kauhavan Puutyö, joka tekee höyläpenkkejä. Parasta työssä on aina se, kun on oppinut jotakin uutta, niin se osaaminen. Kun ihminen oppii jotakin uutta, se haluaa toistaa sitä liikesarjaa tai systeemiä opittua, koska se tuo niin kuin innostusta ja energiaa. Onnellisuutta siihen elämään siitä, että mä pystyn johonkin. Meillä on Mirkan tuotteita käytetty varmaan ihan alusta saakka. Pölyttömyyden hyöty numero yksi on se, että terveys säilyy. Koska on vastuussa myöskin niin kuin työntekijöiden terveydestä, niin jo pelkkä työterveyslaki vaatii, että tilat olisi riittävän pölyttömiä. Kun me tehdään vaimon kanssa yhdessä paljon töitä, niin se meidän yhteistyö, niin se tuottaa niin kuin meidän yhteiselle visiolle sen lopputuloksen. Ja se tekee siitä elämästä onnellista, että me tehdään yhdessä ja me osataan.